Mä oon Ronja Mäkinen ja ratsastuksen ohjaaja ja ollaan tällä hetkellä Ratsutila Wignerillä Kirkkonummella seuraamassa Polo Crossea. Polo Crosse on hevosella pelattava haavipallopeli. Heittoja on eteenpäin, taaksepäin, erilaiset heitot sivuille. Lisäksi linjan yli voi mennä vapaaheitolla sekä offside-heitoilla, jolloin heitto heitetään hevosen vasemmalle puolelle. Puhumme sen takia offside-heitosta. Ja lisäksi vierittämällä. Pelivälineenä meillä on haavi, maila, joita on eri mittaisia. Lapsilla on lyhyemmät ja sitten aikuisille on pidemmät. Niitä on myöskin eri vahvuuksia, eli osa taipuu enemmän ja osa on jäykempiä, joka taas sit vaikuttaa siihen heittoon. Pallo on neopreenia ja siis se on pehmeä, sitä ihan voi silleen puristella ja jos hevoset astuu päälle, niin se menee lyttyyn. Eli jos se osuu hevoseen tai joku heittää vahingossa hevoseen, niin se ei satu. Polocrossea voi harrastaa hevosella kuin hevosella, kokoon katsomatta. Sopivin on semmoinen keskikokoinen, ei liian iso, mutta myös ihan pienet ponit. Meilläkin Shetlandin ponit pelaa. Hevonen ei saa kuitenkaan olla ori ja myöskään hevonen ei saa potkia eikä purra. Polocrossia tällä hetkellä voi säännöllisesti harrastaa täällä meillä Ratsutila Wignerillä. ratsutilavigner.com löytyy nettisivut. Sen lisäksi meillä on Polocross Finlandin Facebook-sivut, jonne voi ottaa yhteyttä Cecilia Forsmaniin, jota kautta pystyy myöskin saamaan tietoa muilta talleilta, missä pääsisi mahdollisesti kokeilemaan lajia. Olisi hyvä osata perusasiat, pysyä hevosen selässä, ohjaus ja tasapainoa. Eli me aina sanotaan, että käyntiravi ja jonkinlainen kokemus laukasta ja hevosen ohjaamisesta olisi hyvä olla pohjalla. Mutta muuten kaikki ikään ja kokoon katsomatta, niin tervetuloa mukaan.